jostain pitää lähteä liikkeelle, niin tuosta jäi pätkä kourua ja tosiaan niitä liitososia ei ollut olemassakaan tai loppunut. Siinä on sitten katkaistusta pätkästä väritetty maalitussilla toi muoto, että saadaan skanneriin se ja taas kerran sitten, me nyt lähdetään tätä varmaan joka kerta näytetty, mutta aina yhtä hieno homma, eli Vertexin 2D-ominaisuudet ja rasterin luku sinne ja skaalaukset oikeaan mittaan. Minä en ainakaan tuosta lähtisi oikein yhtäkkiä mittaamalla tai jollain niin tekemään tai mittaamalla tietenkin, mutta siis pohjaksi on kiva lukea joku mistä paremmin pääsee käsiksi. Eli siinä on sitten saatu se poikkileikkaus tonne ja näytän tämän nyt tässä ruudulla, niin piirretty taas jälleen kerran päälle, katsot työntömitalla ja vähän hatusta heitettyä. No oikeastaan kyllä tuossa on aika hyvin kaikki. Hyvinkin tarkkaa ja on saatu sitten poikkileikkaus tuosta kouruprofiilista. Tallennettu kirjastoon vielä varuiksi luonnoskirjastoon. Se on aina hyvä idea tallentaa kirjastoon noita poikkileikkauksia. Sinnehän ne menee sinne Sared-kansioon, mikä sitten kannattaa tietenkin kopioida taas seuraavaa. Tähän sieltä ottaa ne tärkeimmät. Ja poikkileikkaus on siinä sitten saatu, josta pitää lähteä liikkeelle. Eli kyllä se aika hyvin näyttää alkuperäiseltä. Ja sitten lähdetty ilman noita mitään tämä tehty aikaisemmin, eli arvioitu kuvan perusteella, olisiko se joku ton näköinen toi kulma yhdessä sitten. Siinä on vähän kartiokkuutta vielä tuossa putkessa, mihin tarkoitus sitten liittää, ja semmoinen putki, että se menee ja sen saa vedettyä pois. Onko se nyt sitten syöksytorvi? Näillähän on hienot omat nimet näillä tuotteilla. No joo, siinä sitten taas tulostukseen, niin vähän mietitty materiaaleja ja asa on semmoinen muovi, mitä käytetään paljon tuolla ulkotiloissa sitten. Ja myös hankala tulostaa, niin kuin ehkä tuosta esityksen lopussa nähdään. Joo. Ja tuossa vielä arviolta mietitty, että minkä kokoinen se voisi olla, kun ei oikeita mittoja eikä mitään, ja tulostuskonekin asettaa tiettyjä rajoituksia. Ja siinä on sitten tehty sitä hahmottelua ja mennään kohta katsoa tarkemmin. Eli edelleen tämä on sitten on tehty vielä pätkä kourua ja kokoonpanoja ja yritetty siitä sitten miettiä, että mitä tähän nyt oikein pitäisi tehdä, että ei näytä helpolta. Joo, ja siinä vielä alkuperäistä, niin ehkäpä se onnistuu. Joo, eli edelleen tuossa on mä näytän sen kohta mallissa, niin on sitten tehty alkutyötä. Saatu noita osia ja poikkileikkauksia ja väärään suuntaan pursotuksia ja se tuosta sitten lähtee. Eli siinä on mennään tuonne pyyhkäisyyn. Eli homma lähti sitten tuommoisella, on määritetty ohjauskäyrä ja pyyhkästy. Noin, siellä on poikkileikkaus tuotu ja pyyhkästy sitten muoto. Ja taas kerran pintaketjun offsetilla päästään. Se on monessa asiassa vaan hyvä. Mitä siellä on tehty pintaketjun offsetissa, niin ulospäin 3 mm eikä tietenkään ohutlevy osaksi muuteta. Ja siinä on sitten lähtöaihio. Siitä 90 asteen kulma. On tehty aputaso. Historia tähän, eli taas kerran aputasolta alapuolelta lähdetty
pursottamaan. Ja tänne voi myös laittaa sitten kartiokkuutta. Tämäkin hatusta repästy, että mitä haju on, että toimiko toisesta tuo. Se nyt on 0,5 kartiokkuus, niin se levenee tuonne ylöspäin, miinuksella toiseen suuntaan. Eli siinä vielä umpiainetta ja sitten on lähdetty ainetta poistamaan ja saatu sinne reikäaikaan. Eli siinä on sitten ja edelleen jotain pyöristyksiä. Pyöristyksiä tuonne. Sitten lähdetty miettimään kiinnitys. Kiinnityshomma, eli nämähän on sitten siitä alkuperäisestä skannatusta ja piirretystä osiosta niin otettu ja tallennettu luonnoskirjastoon ja luettu tuohon sinne. Eli tuolta hiiren oikea luen luonnos ja sieltä niitä sitten löytyy jos jonkun verran. Eli aika laaja tuo kirjasto on tullut tuossa jo milloin mihinkin hommiin tehtyä. On jos jotain meidän oman vakio poikkileikkauksen lisäksi. Muistakaa myös nämä on käteviä nämä vakiot tuolta. No joo, siitä on tästä päästy eteenpäin. Ja sitten vielä tuonne oikealle puolelle sama homma. Alun perin skannatusta, tallennetusta luonnoksesta, ne voi myös tonne ottaa kääntelemällä ja vääntelemällä ne peilaamalla tarvittaessa sen luonnoksen oikeaan asentoon. Eli siinä on sitten ja jälleen jotain pyöristyksiä, mitä on ainetta lisätty sinne sitten ja sinne on lisätty tommonen. Eli sitten taas aina mainiolla luonnospiirteellähän tuo on tehty. Tässä on käytetty kaikkia näitä Vertexin hienouksia. Luonnospiirehän toimii niin, että valitsette minkä tahansa muodon, poikkileikkauksen ja hiiren oikean takaa luonnospiire. Sillä voi siis lisätä tai poistaa ainetta, eli jatkaa jompaan kumpaan suuntaan sitä geometriaa. Tämäkin ehkä esitetty, mutta kertausta kertausta. Näin on taas päästy eteenpäin. Ja mitä sitten on tehty? Jotain ihme pinnotusta. Historia tähän. Pinnotus. Tuo väli on tehty pinnottamalla. Taas uusi, tai uusi, mutta kahden poikkileikkauksen väliin voidaan vetää pinta. Ja sitten jos haluaa sitä tarkemmin, niin on otettu tangeeraus. Ja tässä tapauksessa virtuaalinen ohjauskäyrä. Se ei toiminut toi ohjauskäyriin tai toiminut, ei se ehkä kuullutkaan, mutta ei sanota, että ei mikään toimi, mutta valittu kaksi poikkileikkausta, pinnoita ja sitten tangeeraus virtuaalisiin ohjauskäyriin, niin se lopputuloshan oli ihan siisti, se vetäisi sen tuosta. Kyllä tämä nyt on taas mallinnettu kokeile, yritä, testaa menetelmällä, ei näitä koskaan tule kahta samannäköistä kappaletta yleensäkään, eli siinä on hieno työkalu. Sitten on välillä eheytetty kappaletta. Katsotaan, mitä Shift C sanoo. Se sanoo varmaan helkkaristi virheitä. 64, no ei välitetä niistä. Eheytyksen jälkeen niin niitä on varmaan vähemmän. Olisiko yksi jäänyt, mutta aivan sama. Eli Shift C tai hiiren oikea ei siis geometria tarkasta, niin voidaan välillä katsoa. Se on tietenkin hyvä katsoa, kun tekee monimutkaista. Noin mä en edes lähtenyt miettimään, mitä noin on ja mitä parametreja muuttaa. Niin ei ole aikaa nyt kaikkeen. Kiinnityskorvaa. Tämä on tosiaan täysin räätälöity. Räätälöity homma. Ei varmasti, että saa kaupasta tuommoista, mihin tulee sitten näistä tuosta vielä eteenpäin, niin siinä on tehty sitten olemassa oleviin rakenteisiin vähän, nyt on jo, ei ole enää jaksanut kirjoittaa noihin piirteisiin, että mitä ne tarkoittaa, tietenkin esitystä varten voisi olla ihan hyvä
on poisteltu ainetta. Näin kun ne on noin kiinnitysreijät siellä, mutta ei yhtään haittaisi, vaikka täällä lukisi, että mitä tässä on tehty. No, mennään nyt, ettei mene koko päivää, niin sitten on taas vähän lisätty ainetta sinne, että saadaan tuotetta oikeamman näköiseksi. Mitähän nyt on paljon pyöristyksiä jatkettu, vähän viimistelyä ja taas yksi eheytys. Eli näin se on saatu sitten valmiiksi. Edelleen eihän tästä ole mitään takeita, että se toimii ja mitatoi, ja siis tarkoitan, kun se tehdään tulostamalla, niin mitähän sitten tapahtuu, niin mitkä ovat kutistumat ja muut, mutta no, kyllä niistä nyt aina joku haju on, kun tarpeeksi tehnyt. Siinä on vähän mallinnushommaa, eli vielä palataan tuonne, miten luonnoksia on luettu, ja aina ne ei ehkä mene ihan kohdalleen, on joutunut vähän sitten korjailemaan, että se saadaan oikeaan kohtaan. Tuossa vielä niitä kohtia katsottu. Ja ensimmäinen pursotus lähti väärään suuntaan, mutta eipä siinä, tiedä miksi mä sen edes noin teen. Aina voidaan vaihtaa sitten suunta. Ja tässä taisi käydä vähän hassustikin. No, tässä se on, ja mitä näitä kieltelemään, ja koko malli meni täysin rikki. Jollain toiminnolla se sekos täysin, ja ei löytynyt historiakatos mallista. Ehkä näitä ei kannattaisi näyttää, mutta ei meillä noita muutenkaan salailla, jos jotain tapahtuu. Niin. Sitten tosin miettiä, että menikö koko homma hukkaan, että tämä on tosi, tosi tapaus, niinhän se tuosta kuvasta näkee. Eli kaikki hävisi kuin iso työ, kun tuhka tuulee. Mutta oma vika, kun en tehnyt alkuun varakopioita tai vienyt Vertex-chippiä, mikä pitää aina tehdä, varsinkin tämmöisissä. Sattui kuitenkin varakopio. Eli tiedosto, varakopio, avaa varakopio. Kuka muistaa tallennella varakopioita? No, se on ihan se on oma häpeä senkin, niin jotenkin kannattaisi tallennella, tai viedä niitä malleja, väliversioita. Näin se on, mutta backup-kansiosta pystyy pelastamaan sitten mallin, joka oli lähes uusin. Sinnehän niitä tulee, jos sitä estänyt sitä backup-hommaa. Joo, ja vähän taas päästiin eteenpäin, tuo tosiaan tuosta meinasi unohtua. Ja eihän tämä mikään tulostusystävällinen ole kappale missään nimessä, eli onkohan minulla taas versio 5 tässä ylipäätään näissä tallennuksista, mutta noihän on jo näytetty. Sitten on lähdetty viemään sitä tuonne tulostimeen, taas joku siellä sanoi, että taas tulostetaan, no se on, se vaan kuuluu. Ja itse tulee harrastettua, niin miksei sitä sitten käyttäisi. Ei tässä sinänsä ongelmaa ollut, mutta ei ole mikään sellainen odottaessa juttu, jos joku tulee tilaamaan tuommoisen 26 tuntia 50% täytöllä ja pelaa siis harjoituskappale. Piti tehdä harjoituskappale alkuun tai kokeilukappale, että sopiiko se sinne. Ja tuossa tosiaan 0,8 suutin, se on niitä isompiakin, mutta nyt on tullut eniten käytettyä. Eli siinä sitten vähän reilu vuorokausi, kun tuommoinen 0-asetuksella sieltä tulee. Ja siinä on nyt vielä sitten PLA-harjoituskappaletta, niin testikappaletta kuvaa siitä. Ja sovituskohteeseen, eli kyllähän se sinne melko hyvin sitten meni. Mutta vielä on puutteita, eli ei tässä ole niitä kiinnityskorvia sun muita, mutta pystyy vähän sommittelemaan, että sinnehän se
ja pitäisi tuohon pysty kattotuoliin saada kiinni kahdelle puolelle, niin korvakkeet puuttuu. Ja menihän sinne putkeenkin, mikä sitten 3-metrisen syöksytorven sieltä sitten vain parimetrisen, no niitä saa metrin 2-3 välein, niin aika hyvä sovitus tuosta ensimmäisellä yrittämällä, eli 0,5 kartiokuudella se menee sinne hienosti sisään, voidaan ottaa siis pois, mikä on idea, että se vedetään se putki pois tuolta tai laitetaan tilalle lyhyt putki tynnyriin. Joo, sitten on kiinnityskorvakkeita tehty ja vielä viimeinen lisäys, kun tuossa vettä tuli, niin se vähän valui sieltä reunasta, mutta ei muuta kuin lisää materiaalia ja siinä alkaa olla viimeisen tuote melko erikoinen ja ei siinä. Mutta näin se homma etenee ja otetaan tuosta. No, tuossa niitä näkyy. On demoa ja on koetta ja vaikka mitä, mutta siinä vielä viimeisin ja väri nyt on mikä lienee, mutta ei helpoin ja ei tietenkään tuolle ehkä kannata muottia ruveta miettimään, niin tehdään enemmän tulostamalla. Siinä on nyt viimeisen versio ja sitä sitten pitäisi lähteä. No joo, näytetään tuosta vielä. Homma ei vielä ollutkaan valmis, niin vielähän se jatkuu, eli katsotaan, mikä on takavino. Nyt on keksitty jo vähän erilaista nimeäkin, eli takavino lisätty sinne. Takavino on jatko, no ei se vielä ole vino. Niin katsotaan tuosta vielä pari mallinnusteknistä hommaa. Jos jotain haluaa jakaa, niin aina hieno jakoviiva. Sillä on monta eri käyttöä, eli jakoviiva on mallinnettu tuohon kohtaa, mistä pinnan haluaa jakaa, eli yksinkertainen viiva, jonka toimenpiteenä on jakoviiva. Tämänkin moneen kertaan näytetty, mutta vielä kertauksena, eli näillä perus hyvillä komennoilla. Jakoviiva on monipuolinen, ties kuinka monessa eri hommassa. Tässä on käytetty taivutusta, joka on täällä. En tiedä, kuuluuko se tähän ja pitäisikö sanoa, mutta ihan tukipalveluun asti ja ihmiset, jotkut meinaa, että nämä liittyy ohutlevyyn, mutta ei ne kyllä, ohutlevyssä on ihan omat taivutukset, mutta tuossa vaan semmoistakin välillä kuullut, että tai siis tullut ihan ilmi, että joku on käyttänyt tämä ei välttämättä liity sinne, tämä taivuta-komento. Tämä ei liity kyllä mitenkään, mutta no ei siitä nyt, mutta kappalehan ei ole ohutlevykappale, niin siinä voi silloin käyttää taivutuspiirrettä. Katsotaan, miten semmoinen toimii. Ja aika usein niin tarvitaan se jakoviiva. Eli taivutuspiirre toimii niin, että annatte kiertoakselin, joka oli tämä jakoviiva samalla, joku on referenssitaso ja erittäin tärkeä taivutusalue. Muuten se taivuttaa tuon koko kappaleen, mutta tuolta voi sitten vielä valita taivutusalueen, eli mikä osa taipuu. Jakoviiva tekee tässä monta asiaa, eli siinä on kiertoakseli samalla ja jakoalue, taivutusalue. Taivutuskulma voidaan tuolta sitten laittaa ja joku säde, eli tämä on. Tällä pystyy tuolla taivutapiirteellä jatkaan taas mallinnusta. Ehkä tuon olisi jotenkin muutenkin tuosta saanut pursottamalla, mutta se on tehty näin. Ja vielä, mikäs toi jo? Niin se on toi toinen puoli. Ja samat hommat tehty sille, eli historia tuohon ja katsotaan. Eli kyllä voisi sanoa, että on melko erikoinen kappale. Vielä tuo aukko tuolta niin pinnottamalla tehty, eli ihan tuossa näytän vaan noin. Ja taas otettu pinnotus tuossa. Nyt ei ole tarpeen ollut laittaa mitään muuta. Ne on vedetty suoraan pinta pinnasta toiseen. Siitä tulee ton näköinen lopputulos. Eli
ei ole tangerausta. Silloin se on tangerausta, sen pinta menee suorinta tietä. Kaksi poikkileikkausta tarvitaan, niin se on siinä. Tämä tietenkin muuten olisi pyyhkäisy, jos olisi yksi. Eli siinä on jonkun verran noita vaiheita ja niin muuta kuin taas. Nyt on vielä hankalampi tulostuskappale. Eli on se piirrepuu jonkun verran tuossa kasvanut. Siinä olisi viimeisin.